Yritykset, joilla on merkittävä määrä asiakkaita, ei välttämättä edes tiedä, minkälaisen kultakaivoksen päällä he lepäävät. Joka tarkoittaa sitä, että kun se yritystieto on siellä CRM-järjestelmissä ja laskutusjärjestelmissä, meillä on markkinatietoa yrityksissä, niin tämä kaikki pitäisi kaivaa esiin ja ottaa hyötykäyttöön. Tällä hetkellä johto on tyytymätöntä siihen, eli miten odotus on kova sille, että tällainen strateginen, kokonaisvaltainen ja tuloksia tuottava markkinointi saataisiin prosessiksi yritysten sisälle. Yrityksissä koetaan, että asiakas on selkeästi tärkeä voimavara ja resurssi yrityssuunnittelun pohjana, joka johtaa siihen, että ei puhuta enää yritysjatkuvuudesta, vaan puhutaan siitä, että asiakkaat on yrityksen jatkumo ja tärkeä resurssi. Samaan aikaan tämä perinteinen markkinointi se koetaan kustannustehottomaksi ja sen takia halutaan investoinnit paremmin allokoida tulevaisuudessa, että saadaan selkeästi joka sentille tulosta. Asiakkaalle hyöty tästä on 3 asiaa. Eli strateginen tuki ja ladunalkaisu, kun yritys on siirtymät tämmöistä brändi- ja mainoskeskeisestä markkinointimallista asiakaskeskeiseen markkinointimalliin. Toinen asia on se, että me pystytään tarjoamaan yrityksen tulosta todistettavasti ja ennakoitavasti parantava markkinointisuunnittelu. 3. on se, että parempi riskienhallinta, jos yritys miettii näitä markkinointiautomaation tai muun IT-investointeja markkinoinnin ympärille, niin me ollaan investoitu näihin järjestelmiin ja pystytään tämä tuomaan palvelumallina. Ja me ollaan rakennettu tämä 2 vuoden aikana tämmöinen lähtökiito siihen, että yritykset voi meidän avulla tehdä tällaisen markkinoinnin ilmaveivin, eli lähteä tekemään kertaheitolla meidän palvelumallin kautta tuloksekasta mainontaa ja markkinointia.